No niin, eli tämän infovideon tarkoituksena olisi opettaa Optimaan kirjautuminen. Eli lähdetään täältä ihan Jyväskylän yliopiston pääsivulta u.fi ja otan tätä listasta opiskelijan pikalinkit. Täältä alin vaihtoehtoja. Näin aukenee tuo eteen erilaisia vaihtoehtoja, joista valitsemme sen keskeisen, eli Optiman. Klikkaamme sitä, jolloin meillä aukenee erilaisia kirjautumisvaihtoehtoja. Näistä alemmista täällä emme välitä ollenkaan, vaan joko tästä tai tästä klikkaamalla pääsemme eteenpäin. No niin, ja seuraavaksi pääsemme tällaiselle sivulle, jossa käsketään valitsemaan kotiorganisaatio, eli tässä tapauksessa valitsemme University of Jyväskylän, eli Jyväskylän yliopiston. Mulla se olikin tässä oletusasetuksena. Tässä on tällainen Remember Selection JNE, josta sitten klikkaamalla voidaan varmistaa, että se ensi kerralla muistaa ton, eikä sitä tarvitse uudestaan etsiä. Valitaan Select. Sen jälkeen päästään itse kirjautumiseen, joka tapahtuu ihan Jyväskylän yliopiston henkilökohtaisilla tunnuksilla. Login. Seuraava ikkuna, joka avautuu, on Shibboleth Login. Tästä ei kannata välittää, ei tarvitse muuta kuin painaa Continueta. Tämän jälkeen päästäänkin Optimaan etusivulle. Näin helppoa.